Tämä ehkä yksi kuvatuimpia nähtävyyksiä on Fuengirolan Torre Blancassa. Osbornen härkä, eli El Toro, joka sijaitsee 65 metriä merenpinnasta ja on noin 14 metriä korkea. Ja sitähän ei voi olla huomaamatta tuli sitten mereltä, maasta tai ilmasta käsin. Painoa teoksella peräti 4000 kiloa. Osborne palkkasi 1957 taiteilija Manuela Prieto Benitezin suunnittelemaan logon Vetereno brändilleen. Prieto loi härkäkuvion ja pian mainostaja pystytti sen muotoisen puisen nelimetrisen härän Madridin ja Burgosin väliselle tieosuudelle. Teiden varsille luodut härät olivat nimittäin alkujaan alkoholituottaja Osbornen mainoksi. Materiaali vaihtuu kuitenkin puusta metalliin, minkä ansiosta Osbornen häristä saatiin paremmin säätä kestäviä. Vuonna 1964 niitä löytyy Espanjan teiden varsilta jo noin 500 El Toroa. Ja mainittakoon vielä, että Espanjan lisäksi järkeleitä on pystytty muuallekin maailmaan. Mallin mukaan tehtyjä härkähahmoja voi kummastella ainakin Tanskassa, Meksikossa ja Japanissa.